Moro! Tänään onkin aiheena tämmöisen pienen kylätien lanaus. Näkee nyt tää laudan laitoin tuohon, että malli on tämmönen niin sanottu sianselkä. On reilusti tätä kaarevuut ja se laskee ton kohti ojaa. Ja se vaatii tonne, että tässä pitää koko ajan sit ajaa myös tällä, millä mä tässä on nyt ajanut, että toinen pyörä on noin keskellä ja toinen menee sitten täällä tässä reunapalteen päällä. Että tää pysyy viettää ton alaspäin toi reuna, ettei siihen tuu semmoista pattia ja se vesi jäisi sen taakse sit makaamaan. Katsotaan kohta, millainen se lanataan tommoseksi. Tässä on nyt sit sama tie vähän kauempaa, missä mä en niin kuin normaalisti ajan lainkaan. Eli täällä nyt sitten ei ole ajettu lainkaan tuossa sivussa, kun on vaan tässä tätä samaa raidetta ajeltu. Ja tää ei ole niin hyvä. Tässäkin tää on lanattu samanlaisesta kaarevaksi, mutta ei niin kuin pysy niin hyvänä kuin kun tallaisi tuota reunaa. Mutta ei tähänkään ole tullut mitään pahoja vesilammikoja, että se auttaa tässäkin toi sianselkämalli. No niin, katsotaan nyt sitten tätä mun lanasysteemiä. Tässä on nyt nämä pyörät mahdollisimman kaukan tuosta terästä, niin aina tulee tasaisempaa. Ja nämä kääntyy nyt tästä ympäri ihan juohevasti, miten vaan. Tosi hepposet ne on, mutta kyllä ne nyt on kestänyt. Ja sitten niin nyt mä ajan tätä reunaa, nostan tuohon keskelle. Tähän nyt eilen tuotiin mursket lisää ja hyvin ohut kerros. Tässä on tää lisäsiipi. Tää on vaan 2 pultilla kiinni. Se estää tonne, ettei se nyt valu tän ojaan sit, kun mä yritän saada tätä reunasta tavaraa ton keskemmälle. Ja sit kaltevuut säädetään vaan sit kaltevuuden säätimellä. Ja syvyyttä. Nostolaitteet laitetaan niin alas kuin saa. Ja työntövarrella säädetään sitä, kuin korkealle terä menee. Ja nyt kun nuo pyörät on noin kaukan, niin mielestäni siitä tulee ihan sileä tie. Et siinä pystyy kyllä ihan traktorilla ajaa ihan lujaa, ei ole mitään aaltoilua eikä mitään semmoista töyssyä. Nyt molemmat puolet tuolta reunoista vedetään tuo murske tuohon keskelle, se kauhea valli. Ja sitten viimeksi vedetään se sit keskeltä vähän tasaiseksi. Niin silloin se on sitten mielestäni aika hyvä.
No niin, nyt on noin molemmat sivut ajettu tuohon keskelle. Ja nyt kolmas kerta ajetaan sitten näin. Tasoitetaan tuota keskusta, mutta ettei tule mitään palkoa tähän, niin täällä pidetään koko ajan levy sillä korkeudessa, että täällä on tyhjää täällä. Että tämä murske loppuu tähän niin kuin ilmaan, niin sitten tästä tämä muoto jää tämmöiseksi sianseläksi. Ja täällä sama juttu, että se ei tule mitään palkoa tähän, että olisi murske niin paljon, että tähän tekisi jonkun palon, kun se tekee sen noin vajaaksi, tekee ton levyn korkeuden noin. Mä koitin äsken sitä takaterälläkin, mutta ei se, kyllä se ehdottomasti näin päin. Mutta se tosi tarkka toi korkeus, ettei se vaan mene liian syvät tai sitten ei ottaa juuri mitään. No niin, nyt on tie lanattu ja on aurausmerkki ja asennus. Nyt näkee, jos näkee tästä kuvasta, kuin kaareva tää nyt on. Mä en aurausköppei kauheasti laita ja sit mitä pistän, niin tässäkin vaan toisella puolella. Kyllä se, jos toinen puoli näkyy, tietää missä toinen puoli on, niin kyllä se toisenkin puolen löytää. Johonkin rummun kohtiin mä pistän molemmin puolin, mutta yleensä vaan harvakseltaan toisella puolella. Mulla on tämmönen näette kuljetuskoppa. Tai siis koppa, kun tuommoinen putki, niin on hyvä kuljettaa noita. No niin, nyt on aurausköpit laitettu ja sit vaan odotellaan, että tuleeko lunta, että pääseekö auraamaan. Mä laitan aika tosi reunaan nämä köpit, ettei ne haittaa sitä auraamista kauheasti.